No niin, hyvää iltaa kaikille. Niin näette, se on klappa tällä jäljellä. Joo, nyt on tullut peliin päivitys, tai on tullut ajat sitten jo, mutta en ole kerennyt nauhoittaa. Anteeksi siitä, että tämä Forza kiinnostaa, mutta joo. Tämä on tämmönen uusi story, mode tullut, eli PC upgrade heroista tai talon nimeltä, eli siinä on varmaan se perus 10 taas niitä, mitä pitää ajan läpi. Mutta nyt aloittaa selvii. Mennään tänne suoraan. Tänne ei tunta autoja, vaan tänne vedetään tätä läpi. Koska nämä on ihan mukavia nämä, jos mä oon hyvin tehty. Alex eli 100 tonnia ostetta pois. He's calling it Upgrade Heroes. And he needs a business partner who can really drive, but don't tell him I said that. You in? Joo, totta kai. Lähettä. 100 tonnia ei ole paha. He's been waiting to hear if you wanted the business. Ja ensimmäinen, totta kai mennään sooloon ja mikä on ensimmäinen auto? Ei helvetti. Tää Renuko siinä on perkele, voi. Jahas. I call them Upgrade Heroes. You go get the car, we do the magic, then show everyone what an Upgrade Hero can do. Sounds good? Okay, selvä. Good. Oh, and you get to drive the courtesy car. No joo, eli Renault Clio. Käytännössä mummon kauppakassi. Ei tässä muuta. Auto näyttää silleen aika rumalta, mutta hyvin tämä tuntuu kyllä kulkeva. Ei siinä mitään. Tämä eka on tämmönen eko välittävän pitkä 10 sekuntia. Mitä helvettiä. Eikö tämä alkaa vasta? Okei, selvä. Mä oon vettä semmonen Renault Clio, kun on trolli. No nyt sitten voi heittää auto, oho. No niin, nyt lähettää. Eikö paranee pojat? Nää ratsuni on mun ratsuni näköjään tällä. Ei pieru sentään. Joo, mennään sitten Datsunille. Okei, joo, ei oo minun auto, mutta kesäautossa oli ihan tarpeeksi monta kertaa tämä Datsuni. Ei oo tämä sama, mutta Datsun kuitenkin. Kaikki tietää, että mä oon romuva auto. No joo, ei tämä nyt huonoo. Eli ensimmäisen tietävän tavoite on päästä maaliin. Aika on tuossa ja ei saa auto rikkoa. Eli ei tässä kata hirveesti oikaa, koska mulle tulee damakee liikaa. Vai se on tuolla se... Okei, parkki on tuolla. Täällä on lunta näkyy, täällä on talvi. Se kelpaa kyllä mulle vallan mainiosti. Mennään 105, jota mä oon kunnon peli. Nyt pitää oikeesti muistaa parkkeerata, koska... Eikä aie, se pitää pysähtyä tähän. Näin. Aika helppo tuo. Vieläkö jatkuu tämä sama vai saanko... Nyt saatiin tähän tehoja, okei, no niin. Nyt te lähtee. Talvirenkaat. On muuten pikkusen leveämmät renkaat tässä autossa. Onko saakeli joku maastolin renkaat? No niin, nytte. Oi. Nyt, tässä on potkua nyt, pojat. Joo, kun on luisupulkka tämä oikee. Meillä on matkaa 5 kilsaa. Okei, siellä. Joo. Ja missä nyt meidän maali on? Pitääpä katsoa tarkemmin, että pitääkö me oikot täällä. Okei, eli tää on täysin suoraan ja teitä nyt tässä oikkoa. Näyttää vaan tuota kolaarita, niin päästään tämä eka läpi. On kyllä aika lyhyt tuo aika tuolla. Mä voin katsoa ottaa, jos päästä tässä läpi. Minun meillä minuutti vielä aikaa alle. Ja sit tuo ympyrä läpi on pakko ajaa, että se keskeltä ei ole varaa pysähtyä tänne. Näin juuri, täydellistä. Saatiin tähän 3 tähteä, ehkä. Meillä on ollut aika vähän oikeasti aikaa täällä.
Voi jumalauta, kun aika on niin vähän ladetta, niin... Specific instructions to be as loud and fast and conspicuous as possible as we go through the city. No joo, meillä kyllä nyt riittää aika, mutta aika tiukille meni kyllä. Meillä on 10 sekuntia aikaa. Riittääkö? Kyllä se pitäisi riittää just ja just. Joo, ja meille 3 sekuntia. Ihan hyvä. Well, if we got your blood pumping, then I'm sure the client will be over the moon. I have a feeling we won't need to wait too long for another one. Joo, tuo ensimmäinen oli ihan kiva. Se oli... Tuo oli 3 tommoista osia joo. Ei yhtään huudalta vaikuttaa tämä. Voi olla ihan kiva niinku tämmönen story tähän. Eli ensimmäistä 3 tähteä mennään suoraan sitten seuraava. Datsun 50 unlockattu, ei joo. Tuo on muuten ihan hyvä niinku videoidea. Tuunata tuo auto luisupulkaks. Ei yhtä hudumpi idea. Näin. Solo. Selatetaan nexti. Ja varmaan voin seuraavan jakson tehdä tuosta luisupulkka tuosta Datsunista jo, koska täällä on nyt talvi. Talvi yhtä kuin luisupulkka. Remember when I said we'd have clients lining up in no time? Well, we've got clients lining up. So it's go time. The client is an old Audi to just putter around town in, but they've always wanted to go off-road. This is one after okay, my own heart. Okay. Let's help him out. Eli sitten varmaan ensi jakso tehdään Datsunin tuunaus. Mä en, että porukkalla on kuitenkin tuo auton nähdään. Nyt on pari kilossa on tuonne. Okei, taas on meidän alkujuttu tässä. Täältä vaan ojottaa offroadia, niin päästään nopeammin perille. Recalculating route. Niin tässä on vissiin sitten Audi tai tässä on se auto, millä ajetaan. Paina, älä törmää siihen puuhun. Jees, hyvä. Se on siinä ensimmäinen. Sitä haittaa Audi varmaan tallista. Vai haittaanko? No kyllä, oi, Squadra. Tää sportti Squadra, tämä on ihan niinku hyvä. Nyt tämä sitä ajetaan jonnekin, sitten tämä tuunattaa tappiin varmaan. Oi, offroadia. Kyllä, maistuu mulle. Well, off we go. Okei, taas tämä automaattinen homma tähän alle, kun se levää. Mä nyt kyllä vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta idealta tämä uusi päivitys kyllä. Niin tässä on tosi monta storiaa, se Lego story. Sitten löytyy Top Gear storya. Löytyy taksikuskia. Ihan tässä löytyy kaikenlaista. Jokaisella jotakin kyllä löytyy. Ja hyvä, että vielä peli päivittyy, se on niinku pääasia. Sielläkö jää aura, auto menee tuolla. Oho, niin tämä vaikuttaa hyvältä tämä auto. Näin kyllä väärään suuntaan, mutta... Ei hätää. Mennään tästä näin, otetaan vähän damaakkeen. Eiköhän tuo riitä 3 tähteä sitten. Kuitenkin tämä nyt vasta alkaa tämä 3 tähden ylitys varmasti. No niin, Mikael tulee Audista nyt ja ralliauto varmasti. Kyllä, kunnon lisää valot, huhhuh. Now, it's got the trademark four-wheel drive system, which should help you handle the dirt. And joo, neliveto. We've bumped it up to 800 brake horsepower, which may not help, but oh, blimey, it'll be good fun. No niin, nyt on mielenkiintoinen kohta. I've laid in a rally route for you. I tried to convince a client to sit in his co-driver, but they were a bit too scared. Meitä ihan tuonne suoraan tästä ojottaa, koska pakko oikkoa. Mä tein tätä aika tässä ihan... Antaa sotaa varmaan siihen. Näin, hyvin päästi tänne. Mä muistin mukaan tuon mäen
Yli ei voi mennä oikomalla. Me pitää tältä kiertää valitettavasti. Tuo on niin jyrkkä tuo mäki tuolla. No meillä on 2.7 matka, mutta tosi mutkikas reitti, on taas hätää. Päästäänkö perille ajoissa? Toivon mukaan päästäs. No tästä on ajettava alas. Anteeks vaan, anteeks Quattro nyt. Audi mieti anteeks, anteeks Klapalle. Näin. Tämä oli aika helppo, kun tämä oikoo tällä tavalla. Ai jumalauta! Ai ai ai, nyt sattuu, nyt sattuu. Ei sattunut. Oli siinä. One more thing. I'm putting all of these in the auto show with the specs and modifications listed for all to see. Nyt se oli tässä 3 tähteä tottakai. Tuli aika helppo kuin tuo oika. Ja monesta näissä niinku tiedätte, on pakko jossakin oika, koska muuten ei mitenkään voi aika riittää. Oli siinä. Se oli niinku vähän aika heikompi kuin tuo Datsunin juttu, mutta kiva silti. Legendary Audi unlockattu. Joo, sitten mennään vielä tänään yhteen tuommoiseen 3. Sen jälkeen hyvä video poikki ja jatketaan sitten ensi kerran sitä Datsunin tuunauksesta ja tehdään sitä luisupulkkapojat. Guess what? Our upgrade hero home kits have been flying off the shelves at the auto show. I figured you should get a royalty. After all, it's your driving that sells them. Next client joo, says they're already packing nyt, some otsikko, serious American muscle, but they want to see if we can beef it up at all. Off you go. Selvä. Kiitoksia vaan. Turn right. Päästä vaan tasoa jottaa. Ja joo, tietenkin sä tautakin toivottais kommentti, niitä kyllä tulossa on niitä tuunauksia. Ihan mielinmäärin. Niin kuin pitää yrittää muistaa se oma, että... Että millään sanoo niinku niitä mitä on tuunattu jo, yrittäkää vähän niinku vältellä sitä. Koska niinku mä nyt saa pari kertaa itekin tuunannut vähän yksi samaa alun 2 kertaa. En oo niinku tiennyt, että mä oon tuunannut sen jo, en muistanut. Mä niin on sama auto ostanut kaupasta uuden, sitten mulla on ollutkin siellä tallissa se tuunattuna ja... Oi oi oi, tarvi renkailla, servoletti. Joo. On muuten pikkusen natin näköinen. Ja on vähän liukasta täällä. Joo, on nätti tuo perää kyllä. Hittoa. Taas tämä musiikki tulee tänne kohan päälle, ärsyttää. Eli kilometri aikaa, ei saa tehdä damagea autoon hirveesti. Tämä on niinku helppo tämä nakki tässä, ensimmäiset 2 on ihan niinku easyä. Menneekö pitkäks? Mennee pitkäks, mutta olisi tullut damagea. Se on pääasia. Ai ai ai, törmäsin tuon tolppaan. Minun mukaan. No niin. Nyt se on sitten tuunattuna taas, miltä se näyttää. Kyllä. Nyt on muuten päät kunnon peli. Joo, 7-litrainen superchargeri V8. Perus. Yli 1000 hevosvoimaa. Nyt muuten sutii auto aika paljon. Well, let's show this client we're not afraid of a little dare, eh? Okei, se on niinku... Rajoitus pitää ajaa 106 yhtä kun ajaa. Tämä voi olla vähän vaikee ehkä. No en oo kyllä varma, katsotaan. Se on minuutti vaan aikaa kyllä, että kiire tulee pojat. Joo. Nyt on oikeesti kiire. Nyt ei riitä aikaa meille.
Ei tämä auto sitten ennen kuin roketit on perillä. Mene. Elä tielle. Ei hitto, pitää alusta. En pelaa. Ite tunaroin tuo. Restartti pakko, koska meni pieleen tuo vika. Tuo toka vika mutka meni, lähti vaan ohit. Se oli täysin oma mukaan. They dared us to beef this thing up. Well, let me show this client we're not afraid of a little dare, eh? No niin, nyt pitäis riittääkö mä ajan kunnolla. Tämä on tosi niinku tiukille tämä menee, niinku sekuntipeliä tämä on tässä nytte. Tahalleen tehty. Nyt tämä talven liukkaus tähän päälle, ei oo ajoampujen päälle, se vaan vaikuttaa. Ei helvetti, ei. Alusta, koska törmättiin. Joo, tässä nyt saattaa mennä pari yritystä ennen kuin mä saan ton läpi. Mä haluan 3 tähteä tähän välttämättä. Let me show this client we're not afraid of a little dare, eh? No nyt mennään sitten. Eikä meillä tappajat. No taas hirmu ruuhka täällä, voi helvettiä. No ruuhka niinku myös vaan vaikeuttaa tää. Jos tulee johonkin mutka, jos tulee pahasti autos aika perseestä. Ei. No, ei vielä mennyt kisaa tuohon. Nyt mennään kävelyn tappaa. Nyt on 300 vauhdella liukkaalla lumella. Ei oo ihan jäässä. Ja lumeessa. Ei vittu, tuli aamulla ettei just pahimmalla kohdalla. Voi hitto. Ei riittänyt aika, ei. Tuo on tosi vaikee. Joo. Nyt se oli huono tuli, kun tuli tuo auto tuossa mutkassa vastaan. Joo, vielä yritän muutaman kerran. Mä tässä niin haluan luovuttaa tää. Mennään täältä nyt. Niin tämä on aika helppo saattaa ajoavut päälle. Tämä auto ei suri yhtään silloin juuri. Niin mutkit sä lähde perään irti. Se meni ihan hyvin tuo mutka nytte. Hei, tuo tulee auto vastaan pahimmalla kohdalla. Ai, kyllä luissuu. Ei haittaa. Helvettiin. Mistä mä nyt saan 2 sekuntia kirittyä tää vauhtia? Mistä? Nyt en ymmärrä. Joo. They dared us to beef this thing up. Well, let me show this client we're not afraid of a little dare, eh? Se on vissi, joka on saatava noihin. Mutkin pidettyä tuo vauhti. Mut ei ainakaan mene läpi. Joo, jos haluatte lähteä, niin kiitoksia videosta. Mä nyt vielä jatkan tää video. Tämän jälkeen lopetetaan sitten. They dared us to beef this thing up. Well, let me show this client we're not afraid of a little dare, eh? No niin, mennäänpä uudestaan, katsotaan. Tässä käy. Älä tule auto vastaan. Jes, hyvä. Joo, meni tosi hyvin tuo mutka. Vähän lähti vauhit pois kyllä. Tää ei tavallaan ollutkaan niin hyvä juttu. Voi haittaa mitään tuo rahapasu.
helvetti, sekunti alle, anteeksi huuto, alle sekunti jäi, voi helvetti. 0.7. Se on siinä, nyt se meni läpi, kyllä. Oli kyllä satanamoinen urakka kyllä, mutta ei siinä mitään, ei siinä mitään, se meni läpi nyt. Tämä video oli sitten yllättävän pitkä, mutta kyllä tää leikkaa aika paljon. Koska pakko leikata. Muuten homma sitä, miten joku tällä voi vettää niinku 5 sekuntiin, tuon millä ilo, kesällä varmaan. En mä muuta keksi, että tekisikään kesällä. Joo. Otetaan continue. Kiitoksia kaikille tästä jaksosta. Palataan ensi kerran Datsunin tuunaukseen. Kylläpä kiittää kuittaa. Se on morjens.